Kiitoksia. Tosiaan nämä käsitteet on varmaan ollut sellainen asia, joka on välillä ihmetyttänyt tässä koulutuksessa ja pyritään siihen, että ollaan selkeämpiä tai muokataan niitä koko ajan tässä ajan mittaan. Ja yksi kysymys, joka on ollut niin kuin mun mielestä pitkään jo perheterapeuttien piirissäkin kysymyksenä, että mikä on systeemisyyttä ja mikä on dialogisuutta. Ja sitä me ollaan nyt tässä yritetty vähän niin kuin Jukan kanssa yhdessä pohtia. Ja meillä oli yksi tämmöinen pitkä keskustelu viime perjantaina, jolloin molemmat ajettiin autoa ja oli tommoset, ainakin mulla oli tommoset kuulokkeet korvissa ja käytiin keskustelua siitä, että mikä on samaa ja mikä on erilaista. Ja tässä ollaan nyt yritetty sitten koota meidän ajatuksia. Mun ensimmäinen kuva on todella niin kuin tämmöinen high-tech-kuva. Mutta mietin tuossa, kun suunnittelin tätä, niin aikaa oli vähän ja sitten ajattelin, että nyt en käytä hirveästi aikaa, että mä saan noin PowerPointin pallurat just oikeaan kohtaan. Tämä on vähän muokattu kuva siitä raportista, mitä siellä Hackneyssä, miten kuvattiin tätä systeemistä niin kuin ajattelua. Ja tässä kuvassa, niin kuin näette, niin tuossa on lapsi kuitenkin keskiössä. Mehän mietittiin paljon sitä, että tässä on malli on välillä ollut hyvin niin kuin työntekijä- ja järjestelmäkesken, niin kuitenkin ideana on se, että se lapsi ja sitten hänen perheensä, ja miten nämä systeemit sitten kohtaavat toisensa. Et siinä on sitten se systeeminen tiimi, joka tukee tätä sosiaalityötä, tai sosiaalityöntekijää, ja sitten tuossa kuvassa näette sitten tietysti perheen ja perheverkostoon ja sitten kaikki nämä palvelut. Ja tähän väliin koska on virkamiestyöstä kyse, niin kaikki nämä lait on tärkeitä. Lastensuojelulaki tietysti keskeinen ja myös sosiaalihuoltolaki, mitä me ollaan kuultu, niin nämä vaikuttavat siihen kokonaisuuteen. Ja sitten vielä sen ulkopuolella ehkä voi ajatella, että on kaikki nämä diskurssit. On medikaalinen malli, on talousdiskurssi, on psykologisia diskursseja siitä, että mikä kaikki niin kuin ohjaa meidän ajattelua ja missä me ollaan kiinni, kun me tehdään työtä tässä. Ja sitten sen lisäksi vielä koko kulttuuri meidän maassa, jos me ajatellaan myös meidän maahanmuuttaja-asiakkaita ja joudutaan miettimään, että mitkä arvot on tässä maassa niin kuin semmoisia keskeisiä, mihin pitää sitoutua. Ja jotenkin mä haluaisin tällä kuvalla vaan niin kuin kuvata sitä, että tämä on jollain lailla se, mikä on mun mielestä systeemistä. Ja mitä mä oon paljon miettinyt siinä dialogisuudessa, että joskus on ajatellut, että häviääkö tämä niin kuin kontekstisidonnaisuus siinä, että käydään vaan hyviä keskusteluja. Ja mulle ainakin niin kun ajattelen, että se systeemisyys just tarkoittaa sitä, että me ollaan aina sidottu siihen kontekstiin, missä me ollaan. Ja lastensuojelu on aivan erityinen oma kontekstinsa, jossa niin kun kaikki nämä asiat vaikuttaa meidän puheisiin siinä lapsen kanssa ja perheen kanssa. Ja nämä pitäisi olla jotenkin tiedossa siellä niin kuin takaraivossa, kun että me tiedetään, että mistä positiosta minä nyt lähden tässä liikkeelle. Ja ihan tämmöisiä nyt systeemiteoreettisia niin kuin lähtökohtia historiasta, niin on just tämä, että Gregory Bateson on varmaan jossain, tai hänen hengessään, niin ajatellaan sitä, että missä määrin voidaan ylipäänsä nähdä ihmiset erillisinä siitä vuorovaikutustilanteesta, jossa he ovat. Et se vuorovaikutus, ei voida puhua asioita vaan sen takia asioina, että nyt puhutaan vaan asiaa, vaan siinä tulee aina mukaan tämä vuorovaikutuksen ulottuvuus ja sitten missä kontekstissa se sanotaan ja sitten kuka sanoo, että mikä rooli tai mikä positio siinä on. Ja mä ajattelen myös nämä, jotka puhuu siitä, että Saarikassa oli hankalaa se, että on tiimin jäsen ja sitten samalla on kouluttaja. Niin tässähän on eri positioita, että pitää olla hirveän tietoinen siitä, se on mahdollista, mutta silloin pitää tiedostaa, että nyt mulla on tämä hattu päässä, nyt mä oon vaan tiimin jäsen. Että nyt en toimi kouluttajana, sitten kun taas koulutukset on, niin silloin minä olen kouluttaja. Sillä lailla niin olen vähän ajatellut, että nämä on vähän unohtunut siitä dialogisuudesta, mutta ehkä mä olen väärässä, niin vähän haastan tässä niin kuin tätä, että kontekstisidonnaisuus ja tämmöinen niin kuin systeemien ymmärtäminen ja kaikki ne tasot, jotka on mukana siinä puheessa, mitä me käydään sitten.
Sitten mä oon vähän muokannut näitä systeemisyyden periaatteita ihan nopsasti, niin käyn läpi sen, että keskeinen fokus on systeemeissä, ei yksilöissä. Tämä on nyt kaikille varmaan aika tuttua jo tässä vaiheessa. Ja tämä sirkulaarisuus versus lineaarisuus, että ei etsitä syitä, syy-seuraus-seuraus-syitä ongelmiin, vaan etsitään enemmän niitä kuvioita, joskus ihan tämmöisiä niin kuin pelejä, mihin joutuu usein lastensuojelussa, että toi tietää, että mä tiedän, mutta mä en voi sanoa, että mä tiedän. Ja sitten pitää jotenkin keskustella siitä, että miten pääsee ulos tämmöisistä. Ja mä ajattelen, että systeeminen lähestymistapa antaa mahdollisuuden siinä, että voidaan olla refleksiivisia ja reflektiivisia. Me tiedetään, että nyt me ollaan tämmöisessä kuviossa ja miten me voidaan tehdä tämä mahdollisimman hyväksi meille molemmille. Sä tiedät, että mä oon lastensuojelun sossu ja sä tiedät, mikä mun työ on. Niin miten me sitten tästä edetään silleen, että saadaan hyvä yhteistyösuhde aikaiseksi. Ja sitten myös, että luodaan niitä merkityksiä yhdessä. Tämä on varmaan semmoinen, mikä on, niin kuin, pitää vaan jatkaa sitä, että se sisäistyy, että mikä on niin kuin ensimmäisen asteen muutos ja mikä on toisen asteen muutos. Ja mä yritän nyt tässä hirveän nopeasti selittää sitä. Ja ajattelen, että se ensimmäisen asteen muutos on se semmoinen niin kuin lineaarinen päättely, että diagnoosi on ADHD ja annetaan lääkitys ja sitten asiat hoituu. Kun taas semmoinen niin kuin toisen asteen muutos on se, että nähdään, tutkitaan vähän tarkemmin, tämä on ihan hirveän pelkistetty esimerkki, mutta kuitenkin se, että tutkitaan vähän tarkemmin, mitä kaikkea tähän liittyy, mitä kuvioita, miksi tämä lapsi on niin levoton ja onko muita syitä. Mahdollisesti ADHD voi olla yksi selitys, mutta on paljon muitakin ja kartoitetaan niitä kaikkia. Millaisissa olosuhteissa tämä lapsi elää, jos tilanne rauhoittuu, rauhoittuuko myös lapsi. Ja silloin saadaan semmoinen niin kuin toisen asteen muutos. Ja tässä ei todellakaan etsitä mitään syntipukkeja. Mä ajattelen, semmoinen ihan klassinen esimerkki, jonka varmaan tiedätte, että esimerkiksi Tommi Helsteen on lanseerannut tämän virtahepo-olohuoneessa. Niin se muistan aikoinaan, kun mä olin päihdehuollossa töissä, tuli perhe, ja sitten äiti sanoi, että kun meillä on tämä isä täällä, tämä virtahepo. Ja se on nyt väärinkäsitys, koska se isä ei ole se virtahepo, vaan se on se tunnelma siellä kotona, joka on se virtahepo, joka on siirtynyt sinne olohuoneeseen silleen, että kaikki joutuu siellä kulkemaan silleen varpasillaan, ettei vaan tapahtuisi mitään. Ja jos ajatellaan, että isä on virtahepo, ja sitten kun isä lopettaa juomisen, silloin kaikki ongelmathan pitäisi olla ohi, mutta kaikki, jotka olette tehneet päihdeongelmaisten kanssa töitä, tiedätte, että silloin vasta ongelmat voi alkaakin, että kaikki pitää sopeutua siihen, että isä ei enää juo. No, tämä oli tämmöinen nopea esimerkki. Ja osallisuus ja yhteisesti luotu käytäntö. Ja mä ajattelin, että se oli hirveän kiva kuulla näitä tiimejä silleen, että mennään siinä, missä mennään. Että ei voi nopeuttaa näitä prosesseja. Että pitää tarttua siihen, mitä ensin tämä koulutettava tiimi tarvitsee ja lähteä siitä. Eikä siitä meidän valmiista ohjelmasta. Ja en halua yhtään puolustautua. Mä olen hyvin tietoinen siitä, että meidän kouluttajakoulutus polkastiin käyntiin hirveän vähällä suunnittelulla ja se on teettänyt kaikille kouluttajille ihan hirveästi töitä, kun on joutunut tekemään niitä koulutuksia ihan itse. Mutta samalla mä ajattelen, että se on myös ollut sitä joustavuutta, että on pitänyt niinku todella kuunnella, että missä se tiimi menee ja mitä tämä tiimi just tarvitsee ja mitä niinku tästä yhteisestä niinku materiaalista voi käyttää just näille ihmisille. Ja oli hirveän kiva kuulla, että täällä oli semmoista joustavuutta ja semmoista, että saatiin muokattua sitten sitä, mitä just sinne tarvittiin. Ja toivotaan tosiaan, että voidaan jatkaa tätä ja voidaan kehittää näitä koulutuksia silleen, että on enemmän materiaalia sitten käytössä ja että on tukevampi olo. Että kyllä tässä koulutuksessa on ollut ihan hirveästi tämmöistä epävarmuuden sietämistä. Ja sitten valta-aspekti on hirveän tärkeä, että on tietoinen siitä. Ja sitten, että näihin, mitä myös puhuttiin siinä, että voimavaroihin ja ratkaisuihin keskitytään. Ja ennen kaikkea mä haluaisin niin kuin korostaa, että systeemisessä ajattelussa on se, että meidän pitää niin kuin jollain lailla tiedostaa
että nämä kaikki kontekstuaaliset jutut on mukana siinä ja olla silleen itsereflektiivisiä ja itsereflektiivisiä myös, että ajatellaan, että miten minä ajattelen ja tehdä sen mahdollisimman läpinäkyväksi, että miten minä ajattelen tästä. Ja sitten kun tehdään myös moniammatillista ja monitoimijaista työtä, niin sitten ymmärretään paremmin, miten muut ajattelee tästä ja sitten voidaan käydä sitä dialogia. Näin.